Tervetuloa tänne Nordnetin Money Mingle-webinaari, joka järjestetään osana meidän uutta Nordnet Female Networkia. Me ollaan täällä tänään opettelemassa kuukausisäästämistä ja sen lisäksi me kerrotaan Essin kanssa, että minkä takia yleisesti ottaen ihmisen kannattaa säästää ja sijoittaa ja miten se on helpointa tehdä meidän appissa, eli ihan omalla puhelimella. Sä et tänään tarvi mitään muuta kuin sun oman puhelimen ja sen lisäksi Nordnetin appin. Ja sit sun täytyy olla tietysti meidän asiakas, eli jos ei sulla ole vielä meidän asiakkuutta, niin nyt kipin kapin tonne Nordnet-appiin, joka löytyy ton QR-koodin takaa ja sieltä tuut meidän asiakkaaksi. Mutta pitemmittä puheitta mä voisin esitellä itseni, eli mä oon Meri Nurminen, mä oon täällä Nordnetin markkinointitiimissä Content Marketing Managerina ja mä oon ollut täällä noin 1,5 vuotta nyt töissä. Ja teen paljon muun muassa sijoitusaiheisia sisältöjä eri kanaviin, kuten sosiaaliseen mediaan. Sen lisäksi meillä on täällä Essi tänään. Moi, mun nimi on Essi Kannosto ja mä oon töissä täällä Nordnetin asiakaspalvelussa ja tosiaan päivittäin otan asiakkaita ja oon täällä nyt ollut reilu puolen vuoden ajan. Joo, eli meillä on täällä tänään Dream Team. Me keskustellaan tänään siitä, että miten me molemmat sijoitetaan, mikä meidän sijoitusstrategia on, minkälaista talouskasvatusta me ollaan saatu ja millä tavalla me säästetään nykyään ja miten kuukausisäästäminen on osa meidän elämää, eikö vaan? Kyllä. Ja tämän jälkeen me kerrotaan teille, että miten te saatte sen kuukausisäästösopimuksen aktivoitua meidän appissa ja miten te saatte sinne tehtyä muutoksia, jos te niin haluatte. Mutta hei, kickstartataan tämä homma nyt sillä, että lähdetään Essin kanssa kertomaan näistä meidän sijoituskokemuksista, minkälaisia me ollaan säästäjinä, niin kuin sanottu. Ja toivottavasti tekin saatte tästä jotain inspiraatiota ja motivaatiota teidän omaan säästömatkaan. Sehän on tämän koko webinaarin ideakin oikeastaan. Ja jos nyt jää jotain silleen mielen päälle tai muuta, niin meillä on myöskin toi chatti-ominaisuus tässä webinaarin aikana. Eli jos tulee mitä tahansa kysyttävää, niin siellä on meiltä henkilökuntaa vastaamassa. Todennäköisesti oikeastaan Essi on siellä. Mä oon siellä vastaamassa. Joo, kyllä. Eli jos tulee mitä tahansa kysymyksiä, niin kysykää sieltä. Ja jos nyt jotain jää vielä mietityttämään tämän webinaarin jälkeen, niin tää tulee myöskin videona meidän sivuille katsottavaksi. Eli tämän voi katsoa sitten myöskin jälkikäteen. Jes, mutta mennään eteenpäin. Essi, kerro meille vähän sun taustasta, sun sijoittajatarinasta, miten sä oot aloittanut säästämisen ja miten sä säästät nykyään? Joo, mun kiinnostus sijoittamiseen lähti mun oman isän kautta, että ihan pienenä lapsena jo isä oli avannut mulle arvo-osuustiliä ja lähtenyt sijoittamaan mulle osakkeisiin. Ja sitten kun mä olin suurin piirtein 15-vuotias, niin isä alkoi sitten kertoa, että hei muuten sulla on täällä tällaisia, että kiinnostaisiko tietää, että mitä nämä on. Ja sitten me lähdettiin yhdessä opiskelemaan ja katsoa, että mitä osakkeet tarkoittaa ja miten ne markkinat menee ja miten kannattaa tutkia, että mihinkä kannattaisi sijoittaa. Ja samalla myöskin sitten päästiin isän kanssa vähän sparrailemaan, että minkälaisia sijoituksia mulle sitten lähdetään sinne tekemään. Ja siitä sitten lähti kiinnostus koko sijoittamiseen ja sitten myös tuli ensimmäiset kesätyöt ja muuta ja sitten kun pääsi myös laittaa sitä omaa rahaa kiinni siihen sijoittamiseen, niin sittenhän se kiinnostus vielä enemmän kasvoi siitä, että kyllä. Pääsi myöskin seuraamaan sitä omia tuottoja, että mitä ne omat päätökset on siellä ja miten ne menee. Joo, ehdottomasti. Muistatko sä, että onko sulla vaikka koulussa käyty ikinä sijoittamista tai säästämistä läpi, vai onko se tullut ihan täysin tuolta niin kuin kotoota? Kyllä se on tullut niin vahvasti kotoa, että mulla on yrittäjäperheestä kun on, niin siellä ollaan tarkasti tiedetty, että miten kannattaa omaa taloutta hallita ja mitä niillä rahoilla kannattaa tehdä. Että se on tosi vahvasti tullut se koko kiinnostus sitä kautta. Että tosi nopeasti tuli semmoinen käsitys siitä omasta talouden hallinnasta, että mitä kannattaa rahalla tehdä ja miten laittaa se raha töihin. Niinpä. Että miten saa sitten lisää tuottoa sille omalle palkalle. Ja myöskin sitten semmoinen tietty rahan arvo syntyy siinä, että huomaa sen, että kannattaako se sillä ostaa jotain uusia vaatteita silloin teini-ikäisenä vai kannattiko sillä ostaa sitten jotain rahastoa tai osaketta, että se huomasi tosi nopeasti, että miten sitä sitten kannattaa tehdä. Miten toi säästäväisyys näkyy nykyään sun elämässä muuten kuin silleen, että sä sijoitat niitä rahoja, että esimerkiksi niin kuin ostopäätöksissä tai ostovalinnoissa, miten se näkyy nykyään sun elämässä? No tietysti se näkyy silleen, että pyrkii siihen, että ei osta mitään turhaa. Että vähän on tullut semmoinen just, että vaikka joidenkin vaatteiden suhteen tai trendien suhteen, että lähteekö mukaan niihin ja lähteekö niinku käyttämään rahaa semmoisiin asioihin. Jep. Että miettii enemmän esimerkiksi, tulee mietittyä myös kaiken lisäksi tätä kestävyysteemaa ja muuta, että ostaa mieluummin
vaikka säästää vähän enemmän rahaa ja ottaa sitten laadukkaampia vaatteita, mitä sä voit käyttää pidempään ja miettiä oikeasti niitä ostopäätöksiä, niin silleen myöskin ei tule semmoisia heräteostoksia, mihinkä yhtäkkiä saa kulumaan rahaa ja saloa. Joo, ja toi on totta. Ja musta tuntuu, että se on jotenkin kiva tietää, että se on myös parempi ympäristölle samalla. Että sä teet niinku itse parempia kulutuspäätöksiä ja jotenkin käytät ne rahat fiksumpiin asioihin, mutta sitten se on samalla hyvä niinku myös ympäristölle. Mietitkö sä sun sijoituspäätöksissä vaikka vastuullisuutta, tai et, kun sä ostat osakkeita tai rahastoja, niin mietitkö sä siinä näitä vastuullisuustekijöitä myöskin? Joo, kyllä mä tiettyyn pisteeseen asti mietin myöskin niitä, että nythän melkeinpä, jos miettii pääasiassa, mulla on suomalaisissa osakkeissa omistuksia, niin meillä näkyy niin vahvasti täällä Suomessa kaikki ESG-asiat, että ne on aika hyvin huomioitu siinä. Mutta tietysti jos mä lähden vaikka miettimään jotain uutta yhtiötä, että olisiko tämä kiinnostava sijoituskohde, niin kyllä mua kiinnostaa myös se vastuullisuus siinä yhtiössä. Ja se on aika kiva, että Nordnetin palvelus pystyy myös etsiä sen tavallaan vastuullisuuskriteerin perusteella vaikka rahastoja tai osakkeita, että sä pystyt sieltä valikosta valitsemaan sen, että sua kiinnostaa nimenomaan se vastuullisuus, niin se on mun mielestä tosi kiva juttu meidän palvelussa. On kyllä. Se on kyllä tosi hyvä, ja sitten se valikoima on tosi laaja, että vaikka sen ajattelisi tai silleen, että se rajaisi tietyllä tavalla paljon sitä vaihtoehtoa, mutta siellä on kyllä tosi paljon vaihtoehtoja siihenkin teemaan liittyen. Jep, just näin. Mutta sä oot Essi kertonut mulle, ja me ollaan kirjoitettu tänne slaideihinkin, että sä tavoittelet taloudellista itsenäisyyttä, taloudellista vapautta, niin mitä se tarkoittaa sulle? Mitä sä niin kun konkreettisesti tavoittelet silleen tulevaisuutta katsoen? No konkreettisesti se mulle varmaan tarkoittaa sitä, että ei ole huolta siitä, että eikö pärjäisi niinä huonoinakin taloudellisina aikoina. Että on sitten mahdollisuus niiden omien säästöjen kautta esimerkiksi semmoisessa tilanteessa elää. Ja myöskin sitten miettii kaikkia kivoja juttuja, mitä voi tehdä, että matkustella ja ostaa semmoisen asunnon, mistä tykkää ja niin poispäin. Että se tuo semmoista tietynlaista vapautta, kun löytyy sitä omaa puskuria sieltä taloudesta. Joo. Mutta jos palataan vielä vähän tuohon, että sun isä on tosiaan aloittanut sulle sijoittamisen ja säästämisen, niin mitä se sulle merkitsee? No mulle se on merkinnyt tosi paljon, että se on ennen kaikkea tuonut mulle sellaisen talouskasvatuksen, mutta myöskin semmoista tosi vahvaa taloudellista itsenäisyyttä. Että esimerkiksi kun mä ostin asunnon, niin mun vanhempien ei esimerkiksi tarvinnut lähteä sitä takaamaan tai tulla antamaan mitään vakuutta, vaan mä sain ihan itse ostettua sen mun oman asunnon. Joo. Niin mun mielestä se tuo semmoista hyvää tunnetta aina siitä, että pystyy itse tarjoamaan itseluottamusta. Kyllä. Joo, kyllä. Joo. Ja sitten myöskin se, että nyt kun on säästöjä sen verran, niin tuntee myöskin olonsa silleen, että vaikka taloudessa tapahtuisi mitä tahansa, niin multa löytyy semmoista itsenäisyyttä, että vaikka irtisanottaisi tai mitä tahansa. Niin Eikö se ole sitä fuck off pääomaa? Niin, joo kyllä. Onko sulla niin kun sijoitusten lisäksi vielä jotain muutakin puskuria? Onko sulla jotain säästötiliä tai muuta, missä sä pidät niin kun tämmöisten äkillisten menojen varalta vaikka rahaa? Joo, kyllä. Että mä oon pyrkinyt siihen, että mulla olisi vähintään semmoinen parin kuukauden palkka säästettynä ihan vaan puskuria ja jotain yllättäviä kuluja aina tulee. Joo. Niin niitä varten. Sitten mä oon tykännyt pitää, koska mä tykkään matkustella, niin niille erillistä matkakassaa. Joo, mulla on itse asiassa ihan sama juttu. Joo, kyllä. Ja sitten mulla on vielä nämä sijoitukset sitten, mihin tulee laitettu. Joo, mutta hei, sulla on tosiaan säästöaste on 20%. Tuntuuko se vaikealta? Onko sitä vaikeaa pitää kaikissa suhdanteissa niin kuin eri elämäntilanteissa vai muutteleeko sä sitä esimerkiksi, kuinka paljon sä säästät minäkin kuukautena vai pysyykö se aina se 20%? Kyllä se muuttuu aika paljon, että se riippuu tosi paljon siitä, että mitä kustannuksia on tullut. Esimerkiksi just, jos lähtee matkustelemaan vaikka johonkin, niin yleensä se vaan on kalliimpaa kuin se normaali arki, mitä sä elät, niin silloin se saattaa olla niin, että menee vähemmän rahaa säästöön tai jos on jotain yllättäviä menoja. Mutta se on semmoinen keskimääräinen, mikä tulee. Ja myöskin sitten on paljon mä tykkään just seurata sitä omaa taloutta, että mihinkä mun rahat menee, koska sit sä huomaat helposti sieltä semmoisia, että mitäs mä oon täältä ostanut ja tälleen, että pystyy sitten vähän myöskin seuraamaan sitä, että mihin kuluttaa. Joo. Sitten sä oot myöskin maininnut, että sulla on 80% osakkeissa ja loput on rahastoissa, tuosta sun sijoitusvarallisuudesta, niin
onko se missään vaiheessa tuntunut vaikealta lähteä niihin, sit kun sä aloitit itse niin kuin poimimaan niitä osakkeita? Oliko se vaikeaa, oliko se jännittävää? Tuntuuko se missään vaiheessa, että sua jännittää tehdä niitä valintoja? Vai oliko se niin kuin koko ajan, oliko se tosi itsevarma siinä, että kyllä isä on opettanut, minä osaan tämän, vai miltä se niin kuin tuntui? Kyllä se musta tuntuu, että se jännittää vieläkin, että katsoo niitä omia sijoituksia, niin kyllä niitä päivittäin tulee aina seurailtua ja sitten siellä on joku laskenut tai joku noussut, niin aina jos joku laskee, niin on vähän semmoinen, että oliko tämä nyt hyvä vai huono valinta? Siinä on vaikeampi pitää sitä ostaa ja pidä strategiaa. Siinä tulee vähän sellainen apua, että oliko tämä nyt hyvä päätös. Tai sitten jos on, joku menee hyvin, niin sitten tulee kyllä ihan semmoinen voittajafiilis, että jes, nyt on tehty oikeita valintoja. Joo, se on totta. Ja siis mulla itselläkin, no kohta mennään tarkemmin siihen mun niin kun sijoittajatarinaan, mutta mä itsekin tykkään, mulla on niitä osakkeita tuomassa vähän niin kuin sitä jännitystä ja sitä hauskuutta siihen sijoittamiseen, vaikka mulla itselläni on just oikeastaan toisinpäin, että mulla on niin kuin 80% vai 90% jopa rahastoja ja loput sitten osakkeita. Niin mä tykkään ottaa sinne niitä osakkeita, ne tavallaan tuo sitä, tai pitää sitä mielenkiintoa yllä siinä sijoittamisesta. Rahastojen seuraaminen ei ole ehkä niin jännittävää, niin se on niin tasasta, mutta se on molempi parempi mun mielestä. Kyllä, joo. Ja mun mielestä semmoinen, että kun lähtee sijoittamaan johonkin yhtiöön, niin tulee tosi paljon seurattua myöskin, että mitä siellä yhtiössä itsessään tapahtuu. Ja se on mun mielestä myös tosi mielenkiintoista, että pystyy katsomaan vaikka kauppalehteen, että nyt tuli tämmöinen ilmoitus, että miten tämä näkyy siellä mun omistuksissani. Jep, ja tuntuu, että siinä tavallaan pysyy paremmin niin kuin maailman ja Suomen tapahtumista myös perillä. Että sitten kun seuraa niitä omia osakkeita, niin tietää, että mitä eri aloilla vaikka tapahtuu tai eri maiden niin kuin taloudessa tai muuta. Että se on tosi hyvä tapa pysyä kärryillä. Että siinä on se oma raha mukana, se on vähän niin kuin pakko seurata sitä, mutta sitten sä samalla niin kuin tuut seuranneeksi vähän tätä maailman menoa niin sanotusti. Niin, kyllä. Mutta Essi, sulla on sijoitustrategiana osta ja pidä, sama kuin itselläni, se on hyvä. Niin, mä haluaisin kysyä vielä, että miten sä oot päätynyt siihen sijoitustrategiaan? No, mulla on nimenomaan se ajatus, että nämä rahat, mitä mä sijoitan, on johonkin mulle hamaan tulevaisuuteen. Eli johonkin eläkeikään esimerkiksi, milloin sitten pystyy niistä sitten kustantamaan elämää paremmin. Ja mun sijoituksista suurin osa on just kertynyt sieltä, että mitä isä on ostanut sinne ja mitä on tullut esimerkiksi perintönä mulle. Ja ne on ollut pääasiassa sitten taas osakkeita ja pääasiassa kotimaisia osakkeita. Niin mun oma tavoite tällä hetkellä on nimenomaan kasvattaa sitä maantieteellistä hajautusta sinne mun salkkuun, koska se on niin vahvasti keskittynyt tänne kotimaahan ja se tuo myös omat riskinsä sinne, niin mun tämmöiset kuukausittaiset sijoitukset ja muut niin menee pääasiassa nyt sitten muualle kuin tänne kotimaahan. Tämä on ihan kuin peiliin kattoisi. Mulla on ihan sama juttu, että mäkin aloitin silloin sijoittamisen ja säästämisen, niin mä laitoin tosi niin kuin ison osan siitä kuukausisäästösummasta tuonne Nordnet Suomi-indeksiin, koska jotenkin tuntuu vaan, että se on niin kuin kaikista luotettavin se Suomen markkina ja että sinne mä nyt laitan ja Pohjoismaihin muutenkin. Ja nyt sitten mä oon huomannut, että kun mulla on tavallaan se osta ja pidä ja osta ja unohda -tyyppinen strategia ollut aika pitkään, niin olisi ehkä voinut tankata jotain muutakin sinne, niin mulla on nyt ihan sama, että mä koitan nyt painottaa niitä ostoja sinne niin kuin USAn puolelle ja maailmanrahastoihin ja näin, niin saa sitä maantieteellistä hajautusta, koska se on kyllä tosi tärkeä. Et nyt huomataan, että Suomen tai Helsingin pörssi on ollut vähän silleen tuolla pohjamudissa, niin nyt siellä on pientä nousua toki huomattavissa, mutta tällaisissa tilanteissa aina sitä sitten miettii, että olisiko kannattanut välillä hajauttaa ainakin muuallekin. Mutta hei, kiitos Essi, että jaoit. Nyt voitaisiin mennä vielä tähän mun sijoittajatarinaan, eli miten mä oon aloittanut sijoittamisen, miksi mä oon aloittanut, miten mä nykyään säästän ja sijoitan. Mun ehkä matkani sijoittamisen pariin ei ole ollut niin jotenkin positiivinen ja tollainen ihana niin kuin sulla, että mutta mun mielestä tämä kertoo hyvin siitä, että koskaan ei ole tavallaan, mäkin olen tosi nuori, mä 27 täytän tänä vuonna, että ei tästä nyt vielä olla vanhoja, mutta että koskaan ei ole liian myöhäistä aloittaa se sijoittaminen, että mä oon saanut niin kuin elämäni aikana ihanasti siis tukea mun sukulaisilta, niin kuin isovanhemmilta lahjana rahaa ja sitten mulla oli joskus sellainen niin kuin vakuutus, mihin kertyi sitten rahaa ja sitten mä sain sen 20-vuotiaana käyttööni sen summan. Että mulla on ollut kyllä semmoinen pesämuna, mutta sitten ehkä se niin kuin tietous siitä, miten rahaa käytetään, rahan arvo
ja niin kuin sijoittaminen käsitteenä on jäänyt jotenkin aivan silleen puutteelliseksi. Että sitten kun mä aloitin opiskelut, niin mulla ei ollut mitään hajua, mitä mä teen niin rahoilla, mitä mä oon saanut. Mulla oli se lahja, minkä mä olin saanut. Sitten mä otin kuitenkin vielä opintolainaa, mä käytin sitä. Mulla oli aina tavallaan se periaate, että mulla on se lahja, minkä mä oon saanut. Ja sitä mä en saa käyttää. Että se on niin kuin tarkoitettu johonkin ihan muuhun. Että sitä ei niin kuin käytetä elämiseen. Että se on vaikka sitten siihen ekaan asuntoon tai muuhun. Mutta sitten mä otin sen opintolainan ja se meni sitten vähän niin kuin siihen elämiseen. Niin se on ehkä vähän kaduttanut, että mä en silloin niin kuin nuorempana tiennyt, että mihin niitä rahoja kannattaa käyttää, miten niitä kannattaa käyttää. Mutta sitten onneksi mun kumppani kertoi mulle Nordnetistä ja sitten laittoi mulle kuukausisäästöt rullaamaan. Ja sitten mä otin itsekin selvää siitä asiasta ja siitä se homma tavallaan lähti. Että mun polku on vähän erilainen, mutta se kertoo just sen, että tavallaan ei ole liian myöhäistä ikinä aloittaa. Ja mä koen, että toi on paljon tavallisempi tarina, että monella se alkaa vasta siitä, kun sä saat oikeasti omaa rahaa käyttöön ja sä joudut miettimään, että mitä niillä tehdään. Että... Joo, siis mä aloitin niinku säästämisen, sijoittamisen, onkohan sitä nyt 6 vuotta, mutta alkuun se oli just sitä osta ja unohda tyyppistä. Että mä en hirveästi sen jälkeen, kun se raha oli mennyt sinne kuukausisäästöön, niin mä en enää hirveästi kiinnittänyt siihen mitään huomioon, se tavallaan sitten niinku jäi sinne. Mutta sitten sen myötä, kun me ostettiin mun kumppanin kanssa oma asunto, niin siinä vaiheessa musta tuntuu, että mä oikeasti ymmärsin, että niinku rahan arvon ja mikä on tärkeää elämässä. Niin. Että jotenkin, että se raha meni sitten niinku sinne itselle tärkeäseen asiaan ja sitten jotenkin siitä sen konkreettisesti huomasi, että miten se raha poikii. Tai tavallaan, kun me remontoitinkin se asunto ja näin, niin sitten tavallaan tajus sen, että tämähän voi nostaa arvoa ja muuta. Et se oli jotenkin itselleni sellainen herätys. Ja sitten toisaalta myös se, kun tuli tänne Nordnetiin töihin, että toki sitä ennen mä olin jo sijoittanut, mutta mä en ollut läheskään niin kiinnostunut vielä kuin siitä, mitä mä täällä olen kiinnostunut siitä aiheesta. Niin se on kyllä ollut tosi tärkeää. Kyllä. Mutta sulla oli tämä sama sijoitusstrategia kuin mulla, että sä ostat ja pidät. Kyllä, joo. Ja mä huomasin, että meillä eroaa siinä, että mulla on tosi paljon painoa osakkeissa ja sulla on taas enemmän painoa tuolla indeksirahastoissa. Joo. Niin miten sä oot päätynyt siihen, että sä oot ostanut enemmän indeksiä kuin taas sitten osakkeita? Joo, no siihen on ehkä parikin syytä. Ehkä se alun perin se syy oli se, että ne oli edullisia, noi Nordnetin indeksirahastot, että siellä Suomi, Ruotsi ja Norja indeksirahastot, niin niissä ei ole kuluja tai näitä juoksevia kuluja, niin se oli ehkä se alunperäinen syy, että minkä takia mä lähdin niihin indeksirahastoihin mukaan, ja sitten se kuukausisäästäminen niihin oli helppoa, että tavallaan kun mä en vielä tiennyt siitä sijoittamisesta mitään, niin sitten mä vaan laitoin ne kuukausisäästöt rullaamaan. Se oli tosi helppoa ja kivaa. Kyllä. Nykyään oikeastaan se syy on se, että koska mulla ei ole, no mulla on toki se niinku bufferi, mutta sitten mulla on ehkä niitä pienempiä summia, mitä mä kuukausittain säästän sinne rahastoihin. Mutta sitten yksi syy on myös se, että mä oon todennut, että ne summat, mitä mä kuukausittain säästän tai laitan sivuun, niin ne on ehkä sen verran kuitenkin pieniä, vaikka ei toki välttämättä pieniä summia, mutta sen verran pieniä, että jos mä laittaisin ne sinne osakkeisiin, niin ne kulut söis siitä vähän liian ison palan. Että mä oon todennut, että se kuukausisäästäminen sinne indeksirahastoihin tulee mulle niin kuin tuotteliaammaksi ja järkevämmäksi. Ja sitten jos mulla on vaikka sellaisia kuukausia, että mä käytän vähemmän rahaa, vaikka just siihen matkustamiseen tai ruokaan tai mihin tahansa, ravintoloissa käymiseen tai volttilauksiin, että sitten mulla on jäänyt niin kuin enemmän sinne tilille, niin sitten mä saatan laittaa sen summan osakkeisiin. Että sitten jos mulla löytyy joku tosi hyvä ostopaikka tai tosi kiinnostava osake, niin sitten mä saatan ostaa sitä. Mutta mä oon todennut, että mä oon ehkä myös vähän silleen laiska, että mä tykkään vaan, niin kun, että se summa menee sieltä mun palkasta tavallaan automaattisesti sinne rahastoihin. Mun ei tarvi hirveästi niin kun miettiä sitä. Ja toihan on siis tosi järkevää, että sä sijoitat sen indeksin kautta, että kun se summakin on pienempi, niin jos sä laittaisit sen vaikka kuukausittain johonkin yksittäiseen yhtiöön, niin sehän on silloin vaan siitä yhdestä yhtiöstä kiinni, että miten se sun säästö siellä elää. Just näin. Että siinä sitten myöskin ne riskit kasvaa, että se on kyllä tosi järkevää sitä kautta lähteä. Siis just näin, kuukausisäästämällä tulee niin kuin hajautettua ajallisesti, maantieteellisesti, monesti myös toimialojen perusteella, että siinä tulee tosi hyvin se hajautus jo valmiiksi, että sitä ei tarvitse hirveästi itse miettiä. Että sit just jos haluaa sitä haastetta, niin sit voi siirtyä sinne osakkeisiin, tai jos löytyy joku tosi kiinnostava yksittäinen osake, niin sit voi siirtyä sinne. Niin no, kyllä. Ja tosiaan mun säästöaste on myös 20%, niin kuin sulla, tai noin. Nyt se on ehkä ollut viime kuukausina vähän pienempi, koska me ostettiin silloin viime vuonna kämppä mun puolison kanssa.
niin siihen kämpän niin kuin kunnostamiseen, sisustamiseen ja sellaiseen on mennyt enemmän rahaa ja se on ihan fine. Joskus elämiseen ja kaikkeen muuhun hankintoihin menee enemmän sitä rahaa sitten. Mutta mä oon tosiaan laskenut tuohon säästöasteeseen myöskin sen rahan, mikä mulla menee siihen mun kämppään. Eli kun mä maksan sitä lainaa pois, niin se on niin kuin osa tota säästöastetta myöskin. Että tossa ei ole pelkästään ne mun kuukausisäästöt. Okei, joo. No toihan on niinku tosi järkevää, koska nimenomaan kun sä omistat sen asunnon, niin sä maksat siitä itsellesi. Nimenomaan. Että kyllä se aina kasvattaa sitä omaa varallisuutta, kun ei ole vuokralla, vaan saa maksaa tavallaan itselleen siitä asumisesta. Että just näin. Puhuttiin tuossa aiemmin siitä mun tavoitteesta, että minkä takia mä säästän ja sijoitan, niin miksi sä oot lähtenyt säästämään ja sijoittaa? No, mulle siis tärkeintä on ehkä sellainen taloudellinen vapaus. No oikeastaan vähän sama kuin sulla, että ei niinkään taloudellinen riippumattomuus. Mä en tavoittele sellaista, että mun ei joskus tarvitsisi tehdä töitä ollenkaan. Mä tykkään tehdä töitä, mulla ei ole niinku sellaista, että pitäisi äkkiä päästä oravan pyörästä pois. Että se ei ole niinku ehkä se mun tavoite ja mä en ole varma, että pystyykö indeksirahastoihin kuukausisäästämällä välttämättä ihan niinku sitä toteuttamaankaan, ainakaan hirveän aikaisin elämässä. Mutta mulle on tosi tärkeää se, että mulla on niinku ne mun omat rahat, mun oma varallisuus, että jos, niin kuin säkin sanoit, jos elämässä tapahtuu jotain, niin mä en jää ihan puille paljaille. Mutta sitäkin enemmän, että mä säästäisin niinku sen pahan päivän varalle, niin mä just itse asiassa kirjoitin johonkin artikkeliinkin, että mä säästän niinku hyvän päivän varalle. Että sit kun mä oon vaikka 60, niin mä voin tehdä vaikka 3-4 päivästä työviikkoa ja sitten käyttää sen lopun ajan johonkin muuhun tekemiseen. Ja sitten sillä sijoitusomaisuudella voi mahdollistaa itselleen sellaisia asioita, mihin ei ehkä muuten sit, jos ei olisi sijoittanut ja säästänyt, niin ei olisi välttämättä varaa, että johonkin hankintoihin tai just matkusteluun tai tällaiseen. Että mä haluan enemmänkin tuoda itselleni sellaisia niin kun, kokemuksia ja jotenkin mulle tärkeitä asioita, mahdollistaa ne myöskin sit myöhemmin elämässä. Niinpä, kyllä. Mulla on toi sama ajatus itsellä. Nyt me käytiin läpi meidän sijoittajatarinat, mutta mikä on sun sijoittajatarina? Sitä me ei vielä tiedetä, mutta me halutaan kannustaa sua miettimään, mitkä on ne sun tavoitteet, mikä on se sulle sopiva säästösumma, mikä on sun sijoitustrategia. Lähdetään miettimään, mitkä on ne kysymykset siellä taustalla, mitä sun täytyy kysyä itseltäsi ennen kuin sä lähdet säästämään ja sijoittamaan. Tänään me keskitytään siihen, että miten pitkäjänteisesti sä voit kerryttää korkoa korolle ilmiön kautta parempia tuottoja ja saada ne sun omat rahat töihin. No me puhuttiin tässä jo aiemmin, että miksi me säästetään ja sijoitetaan. Ja se on mun mielestä tosi tärkeää, että se motivaatio löytyy itsestä siihen, että miksi lähtee sitä tekemään. Niin voitaisiin vähän miettiä semmoisia asioita, mitkä teitä motivoisi siihen säästämiseen ja sijoittamiseen. Joo, ja niitähän voi olla esimerkiksi se, että säästää omalle lapselle, se, että sä säästät sitä omaa tulevaisuutta varten, eli esimerkiksi eläkettä varten, että jos sä haluat vähän isompaa eläkettä, tai sitten just se taloudellinen riippumattomuus voi olla yksi syy, että näitä syitähän on ihan loputtomia. Että sitten vaan täytyy miettiä, että mitkä on ne sun motivaattorit siellä sen niin kuin säästämisen takana. Ja niitä voi olla monia, että mullakin on useampia syitä, että miksi mä säästän ja sijoitan. Ja kyllä. Erilaisia tavoitteita on pidemmäksi ajaksi ja on myös lyhyemmäksi ajaksi. Ja toi oli tosi hyvä pointti, että eihän ne aina tarvi olla niinkään sellaisia kunnianhimoisia, että haluan paremman tulevaisuuden. Että se on aika sellainen laaja käsite, miten sä nyt sen niin kuin määrittelet. Mutta se voi olla vaikka, että sä haluat koiran, sä haluat auton, sä haluat jonkun hienon käsilaukun. Kyllä. Että tavallaan ei ne tarvi olla sen monimutkaisempia. Että se on niin kuin täysin yksilöllistä, että mikä se on se oma tavoite. Niin, mutta tässä kohtaa on tärkeää se, että sä asetat itselle semmoisen konkreettisen tavoitteen, miksi sä lähdet säästämään ja sijoittamaan ja mikä siellä on taustalla, mihin sä pyrit sillä. Niin se on paljon motivoivampaa ja kiinnostavampaa. Ja sitten kun sä saat ne asiat, minkä takia sä oot säästänyt ja sijoittanut, niin se fiilis on ihan mahtava. Jep, ja tässäkin tavallaan sä voit vaikka kirjoittaa ylös sen sun tavoitteen ja sen sun motivaattorin. Että sit kun se on mustaa valkoisella, niin sä tavallaan, sulle on ne askelmerkit on selkeämmät, että mitä kohti sä oikeasti pyrit. Niin on. Ja kannattaa myöskin riisua omasta mielestä semmoiset ajatukset, että mä en osaa tätä tai mulla ei ole rahaa lähteä sijoittamaan tai säästämään. Että ihan pelkällä 15 eurolla pystyy jo lähteä sijoittamaan meidän rahastoihin. Ja siitä pienestäkin purosta syntyy iso joki sitten, kun sitä jatkaa pitkällä aikavälillä tehdä. Kyllä. Ja niin kuin aiemmin puhuttiin, niin sijoittaminen on jännittävää. Muakin jännittää, vaikka mä oon niin sanotusti pitkään sitä jo tehnyt. Kyllä. Niin kyllä mä edelleenkin mietityttää, että mitenköhän niillä siellä menee ja kuinka talous tästä nyt liikkuu eteenpäin. Että ne on semmoisia, mutta myös se, että kun
pitkään sijoittaa ja pitkään myöskin säästää niihin sijoituksiin ja tulee sitä hajautusta sinne, niin sen pitkällä aikavälillä se tuotto pysyy sellainen keskimäärän nousujohtoisena. Nimenomaan, just näin. Ja niin kuin sanoit, että suakin jännittää, niin sijoittaminen edelleen, niin mä muistan siis varsinkin silloin, kun mä aloitin, niin siis mulle se tuotti niin kuin todella isoa ahdistusta. Että siis raha-asioiden miettiminen, sellainen, että katsoo edes omaa tiliotetta, niin sehän oli tosi ahdistavaa. Mä muistan sen. Ja tosi jännittävää, kädet hikos ja niin kuin tärisytti ja muuta. Et en mä tiedä, mikä siis loppujen lopuksi jännitti niin paljon, että sit kun mä vihdoin otin sen homman haltuun, niin sit se jännitys niin kuin laukesi. Et sit kun sä oikeasti pääset perille niistä sun omista raha-asioista, niin siinä tuntuu, että se itseluottamus oikeasti kasvaa ja semmoinen itsetunto, niin kun, että sä itse hoidat sun omat asiat. Ja sijoittamalla tavallaan sun on vähän niin kuin pakko kiinnittää huomioon siihen tekemiseen, koska se raha on siellä niin kuin tekemässä töitä. Siihen kohdistuu tietysti aina niitä riskejä, vaikka esimerkiksi jos sijoittaa indeksirahastoihin, niin ne riskit ei ole niin suuria, kun sä hajautat sitä. Mutta siellä on aina kuitenkin se riski, niin se on hyvä pitää mielessä. Ja mä oon aina itse miettinyt sitä riskiä myös siltä kannalta, että kun mulla on isoimpia vaikka suomalaisia yhtiöitä siellä tai sulla indeksirahastoa, niin se, että kaikki rahas menisi eikä mitään tulisi takaisin, tarkoittaisi sitä, että kaikki esimerkiksi 25 suurinta Suomessa vaihdetuinta yhtiötä menisi konkurssiin, joka on tosi epätodennäköistä, että sitten meillä on kyllä jotain suurempia huolia. Siis just tää. Että sitten ei ole enää vaan niinku sun yöunet vaarassa, vaan koko Suomen kansan. Kyllä. Joo, just näin. Mutta helpoin tapa varautua siihen epävarmuuteen on se, että lähdet tekemään kuukausisäästöjä. Sillä tulee helposti se maantieteellinen ja ajallinen hajautus sinne ja myöskin tulee sitten pitkäjänteisesti ja pitkällä aikavälillä sijoitettua. Ja seuraavaksi me päästäänkin siihen, että miten sä saat tämän kuukausisäästösopimuksen itsellesi voimaan. Nyt ota se puhelin esille, eli me halutaan tehdä tämä mahdollisimman helpoksi. Eli sä et tarvitse tietokonetta tai mitään läppäriä, eli ota se sun oma älypuhelin siihen. Ja nyt toivottavasti tässä kohtaa sä oot jo ladannut se meidän appin ja sulla on meidän asiakkuus. Eli nyt sä voit kirjautua sinne appiin sisään, niin katsotaan, että miten sä lähdet sitä kuukausisäästösopimusta tekemään sinne appiin. Nyt kun sulla on se puhelin ja appi siinä auki, niin voidaan lähteä tekemään sitä kuukausisäästösopimusta. Ja tämän kuukausisäästösopimuksen voi itse asiassa tehdä monella eri tavalla, mutta me tehdään tänään se nyt silleen, että se appi ohjeistaa sen, että minkälainen hajautus sinne tulee ja minkälaisia sijoituskohteita se ehdottaa just sulle. Jep. Eli tässä kohtaa sun ei tarvitse vielä hirveästi tietääkään mitään, että sä niin kun kerrot vaan sille appille, että mitä sä haluat ja se antaa sulle sellaisen kuukausisäästösopimus tai niin kuin salkkuehdotuksen. Joo, kyllä. Joo, just näin. Että mikä sopisi sulle. Joo. Sulla on nyt siinä se yleisnäkyvä näkyvissä, niin tuolta yläkulmasta löytyy tilisiirrot kohta. Niin sieltä me päästään tekemään se kuukausisäästösopimus. Eli sieltä kun klikkaat tuota kohtaa kuukausisäästäminen. Ja sieltä päästään eteenpäin, kun painetaan uusi kuukausisäästösopimus. Ja sieltä me valitaan sitten toi aloita kuukausisäästäminen. Tässä vaiheessa tähän pitäisi aueta tällaiset vaihtoehdot ja sieltä me valitaan toi apua kuukausisäästösopimuksen luomiseen. Ja tämä just ohjeistaa sen, että minkälainen salkku sulle sinne syntyy tällä kuukausisäästösopimuksella. Ja meidän palvelut tosiaan toimii sillä tavalla, että jos jossain vaiheessa alkaa kiinnostamaan ETF:t, eli noi pörssilistatut rahastot, niin niihin täytyy tehdä erillinen kuukausisäästösopimus ja se löytyy myös sitten tuolta alempaa vaihtoehdoista. Seuraavaksi meillä aukeaa tällainen sivu, jossa on annettu just info siitä, että tämä järjestelmä luo sulle semmoisen sopivan kuukausisäästösopimuksen ja tämä palvelu on ihan täysin maksuton, eli se ilmaiseksi tarjoaa sulle sen vaihtoehdon, miten voit lähteä kuukausisäästämään. Ja tässä kohtaa mietitään just niitä sun omia säästämisen tavoitteita. Eli täällä on esimerkiksi vaihtoehtona toi taloudellinen riippumattomuus ja sitä lomamatkaa ja mukavia eläkepäiviä ja niin edespäin. Että tässä voi nimenomaan miettiä sitä omaa tavoitetta. Jep. Tai sitten voi jopa nimetä itse sen oman säästösopimuksen. Että jos et nyt löydät tästä sitä just sulle sopivaa, niin voit valita ihan itsellesi sopivan. Kyllä. Ja seuraavaksi mietitään sitä sijoitushorisonttia. Me nyt korostettiin tosi vahvasti sitä pitkäaikaista säästämistä, vaikka meiltä löytyy myös niitä lyhytaikaisia tavoitteita, esimerkiksi sitä lomamatkaa varten. Jep.
Mutta nyt mietitään sitä pitkäaikavälin ratkaisua ja sitä, että mikä olisi paras vaihtoehto sille pitkäaikaiselle säästämiselle. Joo. Ja siihen seuraavaan kohtaan sä voit merkitä sen, että paljonko sä haluat lähteä säästämään kuukausittain siihen sun omaan säästösuunnitelmaan ja sijoitusstrategiaan sopiva summa. Jep. Ja tässä nyt on laitettuna näköjään 200 €, mutta se ei tarvitse todellakaan olla noinkaan iso summa. Eli täällä itse asiassa lukee, että vähintään 50 €, mutta sekään ei tarvitse olla niinkään iso summa, vaan Kyllä. 15 € pääsee meidän palvelussa jo alkuun. Mutta koska tämä salkkuehdotus, jonka tämä palvelu nyt tekee, on niin hajautettu, niin sen takia se summa kannattaa olla vähintään toi 50 €, että se hajautus tavallaan toteutuu sille optimaalisesti, koska se 15 € ei riitä siihen laajan hajautuksen tekemiseen niin kuin määränä. Joo, kyllä. Ja täällä nyt näkyy sitten ensimmäinen salkkuehdotus. Eli nyt kun me valittiin se pitkän aikajänteen säästäminen, niin tämä automaattisesti ehdottaa korkean riskin salkkua. Ja tämä nyt ei tarkoita varsinaisesti sitä, että siellä on toki on korkeampi riski ja toki on enemmän sitä osakepainoa tässä salkussa. Mutta kun se pitkällä aikavälillä sijoitetaan, niin silloin se on järkevämpää, että siellä on enemmän myöskin sitten sitä riskiä sisässä, että se tasapainottaa nimenomaan sillä pitkäaikaisella säästämisellä. Kyllä. Ja täällä näkyy nyt sitten myöskin tuommoinen vaihda salkkua vaihtoehto, mistä voi sitten myöskin valita sen, että onko se nyt se korkean riskin salkku vai haluaisiko sitten maltillisempaa tai matalan riskin salkkua. Ja eikö se ole silleen, että jos se oma sijoitushorisontti on vain muutama vuosi, niin silloin kannattaisi ottaa vaikka jotain korkorahastoja sinne, että ne korot on niin kuin matalariskisempiä. Joo, ja sitten kun se aikajänne on lyhyempi, niin silloin ei kannata ottaa hirveän isoa riskiä, koska silloin tietysti kasvaa se, että sä menetät ison osan siitä summasta, minkä sä oot sijoittanut myös. Joo, nimenomaan. Että osakkeiden arvo liikkuu tosi paljon päivän aikana tai viikon ja kuukauden aikana. Ja siellä ne muutokset on paljon suurempia, kun taas sitten niissä koroissa niin se tuotto on paljon staattisempaa ja varmempaa. Joo. Niin sen takia ne on matalariskisempiä. Yes. Tässä salkussa pystyy myöskin muokkaamaan noita osuuksia. Ja täällä just näkyy ne, että miten toi maantieteellinen hajautus menee ja myöskin se, että paljonko esimerkiksi korkoihin sijoitetaan. Niin täältä pystyy sen oman mieltymyksen mukaan muokkaamaan myös sitä, että jos haluaa enemmän sijoittaa esimerkiksi tänne kotimaahan tai niihin korkoihin, niin tästä pystyy helposti sitä muuttamaan. No mutta mitä jos mä nyt haluaisin laittaa vaikka puolet Suomeen ja puolet tonne kehittyviin markkinoihin, niin voisiko mä laittaa vaan niin kuin 50-50 tavallaan, vai pitääkö se olla noihin kaikkiin hajautettu? Joo, voi laittaa myös niin, että ihan oman mieltymyksen mukaan, niin sitten se ehdottaa niitä rahastoja, mitkä just siihen sopii. Hyvä. Tässä seuraavalla sivulla sä voit valita niitä sulle itselle tärkeitä kriteerejä, mitä olisi tärkeää huomioida niissä rahastoissa. Esimerkiksi me puhuttiin paljon siitä vastuullisuudesta, että huomioidaan sitä kulutuksissa ja myöskin sijoituksissa, niin Kyllä. tässä pystyy esimerkiksi sen valitsemaan, että se on itselle tärkeä arvo. Joo, ja mä oon myös huomannut, että toi on niin kuin nykyään tuosta sijoittamisen vastuullisuudesta puhutaan tosi paljon, että se on tosi monelle tärkeä asia, kun lähtee valitsemaan niitä rahastoja. Niin musta on tosi kiva, että tämä palvelu ottaa myös niinku sen huomioon, että sä voit oikeasti tehdä sen valinnan siinä kohtaa. Niin, kyllä. Ja täällä on myöskin, että jos jännittää se oman sijoituspäätöksen tekeminen, niin voi matkia myöskin meidän asiakkaita ja valita noin aivan sopulina siellä. Kyllä, voi valita näin Nordnetin suosituimmat sieltä käyttöön. Että ihan sen mukaan, miltä itsestä tuntuu. Jep. Nyt kun me ollaan vastattu näihin kaikkiin kysymyksiin, niin tämä sovellus antaa meille tämän salkkuehdotuksen. Ja täällä nyt näkyy tosi hyvin, että tosiaan se sijoitussumma oli se 200 € ja juoksevat kulut on siellä keskimäärin toi 0,5%. Ja myöskin näkyy myös historiallista kehitystä vuoden ajalta. Ja siellä sitten näkyy, että on tosiaan Suomi, Nordnet-indeksirahastoa, sitten on myöskin maailmaan 50% ja sitten kehittyviin markkinoihin. Ja näyttäisi siltä, että pääasiassa on tämmöisiin osakkeisiin pohjautuvia rahastoja, että nimenomaan kun valittiin se korkean riskin suunnitelma, niin siihen tuli sitten enemmän osakepainoa. Osaatko sä Essi sanoa noista kuluista, että minkä verran noihin kannattaa kiinnittää huomioon nyt, kun tuossa lukee vaikka, että
prosenttia kulut, niin mitä se niin kuin oikeasti tarkoittaa? Joo, ehdottomasti ne kannattaa huomioida. Eli nuo juoksevat kulut toimii siis sillä tavalla, että jos sun rahasto on vaikka tuottanut prosentin, niin se lähtee automaattisesti siitä sun omasta tuotosta pois. Okay. Eli se pienenee sillä 0,5%. Sun ei tarvitse lähteä niinku erikseen makselemaan mitään tavallaan kuukausittain tai muuta, vaan että se menee sieltä niinku itsestään. Joo, kyllä. Eli juoksevat kulut tarkoittaa sitä, että se lähtee suoraan siitä sun rahaston tuotosta. Joo, no mutta on ihan hyvä. Kyllä. Ja tässä on varmaan hyvä mainita myös siitä, että noista rahastojen ostoista ja myynneistä ei mene meillä Nordnetissä mitään kuluja, että se on ihan ilmasta. Ja myöskin tämä kuukausisäästösopimus, mikä lähtee rullaamaan, niin se menee joka kuukausi automaattisesti ja siitä ei synny mitään kuluja. Ja nyt me tosiaan saatiin ehdotus näistä, että mitä rahastoja kannattaisi sinne omaan salkkuun ottaa, mutta tätäkin on vielä mahdollisuus vaihtaa. Eli pystyy myöskin nostaa esimerkiksi, jos haluaa sitä Nordnet Suomi-indeksiä sinne enemmän, tai sitten se ehdottaa automaattisesti näitä muita Suomeen sijoittuvia rahastoja. Että voi myöskin sitä katsoa, että olisiko joku muu vaihtoehto sitten parempi esimerkiksi tai muuta, että siitä voi katsoa sitä myös. Ja jos sua kiinnostaa enemmänkin niin kuin lukea noista rahastoista, että mitä ne oikeastaan on, niin sitten kannattaa mennä sinne meidän verkkopalveluun. Eli sieltä voi vaikka ihan hakukenttään kirjoittaa ton rahaston nimen ja sitten sä löydät sieltä lisätietoa, että mitä yhtiöitä vaikka sinne rahastoon sisältyy ja no mitä nyt ikinä tietoja sieltä niin kuin haluukaan tietää. Rahasto, tämä esite löytyy muun muassa sieltä. Joo, että jos haluat lukea tarkempaa tietoa, niin sit voit mennä sinne. Joo, kyllä. Ja se on itse asiassa tosi hyvä se nettisivu. Siellä on myöskin semmoinen, missä on kaikki meidän rahastot listattuna. Ja sieltä pystyy samalla tavalla suodattamaan esimerkiksi sen vastuullisuuden tai kulujen tai omistajamäärän mukaan niitä rahastoja. Ja voi sitten sitä kauttakin vertailla niitä, että mitä meidän tarjonnasta löytyy. Jep. Tässä appissahan nyt vähän niin kuin oijotaan näitä mutkia suoriksi. Että tämä on tehty tosi helpoksi. Mutta jos haluaa silleen vähän perehtyä enemmän niihin kohteisiin, mihin sijoittaa, niin sitten kannattaa mennä sinne meidän verkkopalvelun puolelle. Joo, kyllä. Ja nyt voidaan vielä viimeistellä tämä meidän kuukausisäästösopimus. Eli tonne voi nyt sitten asettaa sen tilin, miltä se velotetaan, eli se Nordnet-salkun numero. Ja sitten myöskin valita sen päivän, että milloin sä haluat, että se kuukausisäästö velotetaan sieltä salkusta. Mikä se päivä kannattaisi nyt olla, jos mietitään, että kaikki kuukauden päivät on mahdollisuus laittaa tuohon ihan mikä tahansa, niin mikä meidän asiakkaiden kannattaisi valita siihen? No mä sanoisin silleen, että me päästään hetken päästä siihen, että miten sä saat tehtyä talletuksen siihen sun omaan salkkuun. Niin siinä talletuksessa menee semmoinen 1-3 pankkipäivää, että se tulee tänne sun Nordnet-tilille. Ja plus sen säästösumman täytyy olla päivää ennen sitä säästöpäivää siellä Nordnet-tilillä. Joo. Niin se on hyvä huomioida, eli kannattaa jättää reilusti väliä siihen, että milloin se raha lähtee sinne sun Nordnet-salkkuun ja milloin sitten se säästö lähtee sieltä Nordnet-salkusta. Mutta tämän jälkeen me voidaan tallentaa toi säästösopimus ja se lähtee sieltä sitten rullaamaan. Joo, ja sitä voi muokata ihan milloin haluaa. Eli kyllä. Tämä ei ole mikään sellainen, että sä painat tallenna ja nyt tämä on täällä ikuisesti, vaan että sä voit muokata sitä kuukausisäästösopimusta ihan milloin sä haluat, muokata niitä rahastoja, mitä siellä on, sitä säästösummaa, kaikkea voi muokata niin usein kuin haluaa. Kyllä. Tällainen on tosiaan se näkymä, mistä sitten sitä kuukausisäästösopimusta voi muokata. Ja sitä on myöskin mahdollisuus pitää tauolla, että niin kuin mekin puhuttiin, niin joskus tulee yllättäviä menoja tai on ulkomaanmatkaa, joka vie enemmän kuluja, niin silloin ei välttämättä pysty siinä kuukautena säästämään, niin silloin voi hetkellisesti joko poistaa tämän säästösopimuksen ja luoda sen jälkeen uudestaan. Tai sitten, jos sä vaan jätät, että sä et talleta sinä kuukautena tänne Nordnet-tilille sitä rahaa, niin se kuukausisäästösopimus jää velottumatta. Ja sitten kun sä taas talletat tänne Nordnettiin rahaa, niin sitten se taas lähtee automaattisesti rullaamaan. Eli se ei haittaa, vaikka tavallaan sulle ei olisi rahaa meillä, ja sitten se vaan menee siellä se kuukausisäästösopimus rullaa. Sillä ei ole mitään merkitystä. Joo, sillä ei ole mitään merkitystä, eikä siitäkään seuraa mitään kuluja tai muuta. Että silloin se kuukausisäästösopimus jää vaan toteutumatta. Yes. Nyt kun me ollaan tehty tämä sopimus, niin se on myös kiva löytää tuolta meidän appista. Joo, se olisi kyllä ihan kiva. Niin se tosiaan löytyy sieltä samasta, mistä me aloitettiin tämän tekeminen, eli tuolta yläkulmasta tilisiirrot kohdasta. Ja
sieltä sitten löytyy tämmöinen kuin aktiiviset sopimukset kohta, niin sieltä sen löytää ja siellä tosiaan pystyy tehdä myös ne kaikki muokkaukset. Mahtavaa. Tämä on välietappi suoritettu. Me ollaan tehty nyt se kuukausisäästösopimus. Mutta mikä on viitesiirtotalletus? Mä tiedän, että tämä herättää monessa hämmennystä. Tämä on vähän sellainen, että ei välttämättä ikinä kuultukaan tätä sanaa. Niin mitä tämä nyt oikeastaan tarkoittaa? Joo. Kun ollaan puhuttu tässä nyt pääasiassa siitä Nordnet-tilistä tai salkusta, niin se ei ole mikään normaali pankkitili, vaan se on arvo-osuustili. Ja sinne ei pysty tekemään niin kuin normaalille tilille suoraa talletuksia, vaan nämä talletukset tulee meidän asiakasvaratilille, josta ne ohjautuu sen 5 numeron perusteella sinne sun salkkuun. Ja meillä on myöskin reaaliaikainen talletus siellä vaihtoehtona ja siinä ei tarvitse erikseen käyttää mitään 5 numeroa, mutta me käydään nyt tämä viitesiirtotalletus läpi, koska se on olennaista tämän kuukausisäästön kannalta, että saatte sen automatisoitua, että se lähtee sitten rullaamaan sieltä helposti. Ja voiko sitä muuten tehdä ihan mistä vaan pankista? Joo, kyllä. Yes. Ja hyvä. Itse asiassa siitä tulee joskus kysymyksiä, että kun ei välttämättä se oma pankki löydy sieltä pankkivalikosta, mutta siinä voi tosiaan valita minkä tahansa pankin siitä pankkivalikosta, koska ne on niitä meidän asiakasvaratilejä ja sillä 5 numerolla se tulee sitten oikealle tilille. Mennään taas samaan paikkaan. Aina tänne. Tämä on muuten hyvä nyt. Te muistatte varmasti, että tuolta löytyy kaikki tärkeä. Kyllä. Eli taas mennään tilisiirtoihin. Ja sieltä löytyy sitten kohta talletukset. Ja talletuksista päästään eteenpäin tällaiseen näkymään. Ja täältä löytyy myöskin nyt se reaaliaikatalletus ja myöskin sitten toi Trustly. Mutta me mennään tuohon viitesiirtotalletukseen. Ja sieltä löytyy nyt sitten tämä tieto, että mikä se asiakasvaratilin numero on. Eli sen tilisiirron voi tehdä tolle tilille. Ja ehdottoman tärkeää on se, että käyttää siinä siirrossa sitä omaa salkkukohtaista 5 numeroa. Se näkyisi jossain tossa. Joo. Mä oon peittänyt, kun tää on nyt mun tili. Haluatte nähdä. Ehkä joku voisi siirtää sulle rahaa niin, sinne. Niin, totta, joo. Eikä se sitten niin, että Tämä viitesiirtotalletus tosiaan tehdään sieltä oman pankin kautta. Ja tämä lähtee siis rullaamaan sillä tavalla, että sä teet sen oman automaattisen talletuksen sieltä omasta pankista tälle se on vähän niin kuin maksu. Tekisi maksun itselleen. Joo, kyllä. Teet sinne maksun sinne sun omaan Nordnet-salkkuun. Ja se lähtee automaattisesti aina kuukausittain sieltä sun omasta pankista tänne Nordnetin tilille. Ja sieltä Nordnetin tililtä se kuukausisäästösopimus sitten velotetaan automaattisesti joka kuukausi. Joo. Mä jotenkin tykkään ajatella, että on silleen, että se on vähän niin kuin mä maksaisin jotain sähkölaskua. Että mä oon tavallaan tehnyt sen niin kuin e-laskun sinne, että se menee joka kuukausi samaan aikaan, samalle tilille. Ja se 5 numero, mikä tavallaan olisi siinä sähkölaskussa, niin se on vaan se mun oman tilin numero. Kyllä. Käytännössä. Ja mä jotenkin mua niin kuin helpotti silloin, kun mä aloitin, niin että mä ajattelin sen tota kautta. Joo, kyllä. Ja tässä on tärkeää huomioida se, että tosiaan sinne maksutapahtumaan täytyy laittaa se, että se toistuu aina kuukausittain. Joo. Ja silloin se tulee sitten automaattisesti aina perille. Jep. Hei, ollaanko me valmiita? Me ollaan valmiita. Ihan kyllä. Mahtavaa. Ja toivottavasti säkin oot nyt onnistunut tekemään siellä itsellesi kuukausisäästösopimuksen ja viitesiirtotalletuksen. Jos tähän liittyen tulee vielä jotain kysymyksiä, niin laittakaa tuonne chattiin. Mä en tiedä missä se on, mutta laittakaa sinne. Ja käydään vielä vähän läpi, että jos nyt tulee tenkka poo, sä alat panikoimaan siellä, että mitä mä oon tehnyt, mä en ymmärrä mitään, niin katsotaan mistä sä löydät tietoa tähän sijoittamiseen ja säästämiseen liittyen. Eli tänne Nordnet-kouluun sä pääset sieltä meidän nettisivuilta, kun menet sieltä ylävalikosta kohtaan opi ja inspiroidu. Ensinnäkin siellä on Nordnet-blogi, josta sä löydät enemmän sellaista ajankohtaista sisältöä. Sieltä sä löydät esimerkiksi meidän talousasiantuntija Martin Paasin blogeja. Sieltä löytyy meidän kuukausiraportit, eli mihin meidän asiakkaat on sijoittanut joka kuukausi, mihin rahastoihin, mihin ETFiin, mihin osakkeisiin. Sieltä on tosi kiva aina vähän baklata, että mihin muut ihmiset sijoittaa. Sitten muun muassa mä kirjoitan sinne omasta säästömatkasta, sijoitusmatkasta ja sitten sieltä löytyy myös paljon muuta. Mutta tosiaan Nordnet-koulu on se, mihin mä suosittelisin, että sä meet, jos tulee sellainen hetki, että sä et ymmärrä jotain asiaa. Eli sieltä löytyy sijoittamiseen liittyvää oppimateriaalia ihan kaiken tasoisille, eli ihan aloittelijasta treidaajaan asti. Sieltä sä pystyt opetella lisää osakkeista, rahastoista, ETFistä, niin kuin ihan kaikesta. Ja sieltä löytyy videoita, ääniartikkeleita, mitä kaikkea voi ikinä ollakaan, niin sieltä löytyy ihan varmasti. Ja me ollaan myös
kaikissa mahdollisissa eri kanavissa, okei, ehkä ihan kaikissa, mutta aika monessa kuitenkin. Me ollaan Instagramissa, TikTokissa, Spotifyssa, YouTubessa. Spotifysta löytyy esimerkiksi just niitä meidän audioartikkeleita, sitten sieltä löytyy sijoittamisen käsikirjaa ääneen luettuna. Jukka Lepikön treidauskirja löytyy sieltä myöskin ääneen luettuna. Traders Club, viikoittaiset videosarjat totta kai myös. Ja sitten on erikseen Rahapodi-tili myöskin Spotifyssa, mistä löytyy kaikki Rahapodi-jaksot. Tulikohan siinä kaikki? En tiedä. Niin, Tuliko sulla mieleen jotain vielä? Se tuli vielä mieleen, että jos tulee kysyttävää muuten, miten kaikki teknisesti toimii tai muuten menee solmuun, että miten tämä toimiikaan, niin aina voi soittaa meille asiakaspalveluun tai laittaa viestiä sieltä meidän sovelluksen tai muuten palvelun kautta, että oikeasta yläkulmasta löytyy viestikenttä ja sieltä me vastaillaan sitten sulle. Siellä on hyvä chanssi, että Essi on vastaamassa. Kyllä. Ja valtavat kiitokset, että tulit katsoa tätä meidän ensimmäistä Nordnet Female Network-webinaaria. Musta oli ihanaa olla Essi sun kanssa vetämässä tätä. Kiitos. Tämä oli jotenkin tosi kiva käydä teille tätä meidän sijoitusmatkaa läpi ja meidän kummankin sitä omaa sijoitustarinaa läpi. Et jotenkin mä uskon, että tässä on teille paljon sellaista inspiraatioa ja motivaatiota, ja mä tosiaan toivon sitä. Ja toivottavasti kaikki saitte nyt sen kuukausisäästösopimuksen tehtyä, ja ne viitesiirtotalletukset sun muut rullaamaan. Ihan mahtavaa, että olette tässä Nordnet Female Networkissa myöskin mukana. Tämä on tosi tärkeä projekti meille täällä Nordnetilla. Kyllä, ja toivottavasti palataan taas pian asiaan. Kyllä, jes. Ensi kertaan. Moi moi! Heidot!